Radioraamattupiiri. Etenemme Radioraamattupiirissä siten, että keskitymme erityisesti tiettyihin lukuihin. Myös väliin jäävät luvut huomioimme Eero Junkkaalan kirjoittamissa oppaissa ja myöskin tärkeimpiä kohtia otamme esille muiden lukujen yhteydessä. Tänään keskitymme varsinaisesti lukuihin ensimmäinen Mooseksen kirja luvut 7-8, mutta käsittelemme myöskin lukuja, aiempia lukuja 5 ja 6. Studiossa keskustelemassa Riitta Lemmetyinen ja Eero Junkkaala. Tekniikasta vastaa Aku Lundström, minä olen Aino Viitanen. Tuossa luvussa 5 huomiota kiinnittää ihmisten aivan käsittämättömän pitkät eliniät. Tosi pitkät. Satoja vuosia kaikki on elänyt. Täällä on tuommoisia 900. No liikin tuhat aika vuotta. Aika monta. Niin huippuhan on tuo jakeen. Joku 50 on ihan nollattu tässä. Huippuhan on tuo jakeen 27 Metusela 969 vuotta. Mutta se ei ole mitään verrattuna muihin Lähi-idän teksteihin. Siellä on assyrialaisissa teksteissä yksi, joka elää 28 800 vuotta. Tämmöisiä on myöskin. Miten nämä selittyy? Siis oikea vastaus on, emme tiedä. Tietenkin tähän on kaikenlaisia arvailuja. Jotkut on arvellut, että jos elämä ennen vedenpaisumusta oli jotenkin niin paljon parempaa ja tälleen terveellisempää, että sillä elettiin kauemmin. Mä en usko, että vähän enempi auringonpaistetta lisää monta sataa vuotta elin ikää tai parempi ruokavalio, vaan että tässä on jokin sellainen selitys, jota me emme tiedä. Eli on laskettu jollain eri periaatteella. Tai joku se on, että nämä vuodet ei ole vuosia siis sanan nykyisessä merkityksessä. Onko sulla riittää joku parempi selitys? Ei, mä kuuntelen mielenkiinnolla sun selitystä ja heittäisin sulle heti seuraavan vaikean kysymyksen perään. Mutta varmaan nöyryyttä ja totuuden mukaista on sanoa, että emme tiedä. Olisi kiva kertoa enempää, mutta ei voi kertoa enempää kuin ei tiedä. Joo, että tässähän tämä näyttää tietenkin kovin historialta, koska tässä kerrotaan, että niin niin monta vuotta ja sitten syntyy ja näin edelleen. Mutta jokin tässä nyt tässä vuosien laskussa on semmoinen, joka varmasti jää meidän ymmärryksemme ulottumattomiin. Joka tapauksessa tämä on historiaa, joka on Jumalan kirjaan kirjoitettua historiaa. Ja ehkä tässä vaiheessa on tärkeää kyllä sanoa semmoinenkin asia, jonka on ehkä sanottu aikaisemminkin, että nämä ensimmäisen Mooseksen kirjan 11 alkulukua, niin sanotut alkukertomukset, niin nämä on pikkusen eri kategoriassa kuin teksti 12. luvusta eli Abrahamista eteenpäin, noin niin kuin historiallisessa mielessä. Siis Jumalan sana, nämä on ihan täysimääräisesti kaikki ja äärettömän tärkeitä asioita, mutta historiallisessa mielessä nämä jää meiltä ikään kuin ilmaan siinä mielessä, että me ei pystytä antaa näille vuosilukuja historian keinoilla ja me jäädään monissa kysymyksissä arvailujen varaan. Mutta tämän verran mä nyt sanon näistä pitkistä elin. No Eero, heti seuraava kinkkinen kysymys perään tulee tuossa luvussa 6. Mitä ihmeen Jumalan poikia nämä on, jotka avioituu maan ihmisten tyttärien kanssa? Sitä usein kysytään ja sitten mitä ne jättiläiset on, jota siinä mainitaan. Mulla on tähän tämmöinen selitys, en tiedä onko tämä nyt oikea tai paras. Tässä kun sanotaan nyt jumalien pojat, niin siinä kyllä lukee Elohim, joka on kyllä Jumala, Jumalan pojat. Mutta kun se on monikollinen sana se Jumala, niin se on nyt käännetty tällä tavalla. Tämä voisi tarkoittaa sitä, että nämä Jumalan pojat olisi Jumalan lapset merkityksessä Jumalan uskovaisia. Uudessa testamentissakin jopa Jumalan lapset, niin se on Jumalan pojat joskus. Ja jos tämä selitys on oikea ja ihmisten tyttäret olisi sitten niitä, jotka eivät usko Jumalaan, niin tässä ongelma olisi siinä, että Jumalaan uskovat ja ei-uskovat keskinäisissä avioliitoissaan lisäävät syntien määrää, mikä on tässä se varsinainen juju tässä tekstissä. Meidän täytyy sanoa niin kuin viime kerralla, että kaikkea ei kerrota. On paljon asioita, jotka jää meille niin kuin kysymykseksi, miten niin synti tässä nyt sitten lisääntyy, mutta se vaan tuntuu lisääntyvän. Ja sitten nuo jättiläiset, niin luulakseni vain isokokoisia ihmisiä, niitä on ollut joskus vähän isompia, joskus vähän pienempiä, että ei mitään tämmöisiä
erityisolioita, jotka olisi jostain toiselta planeetalta. Se, mihin mä havahdun tässä luvussa 6 on tuo jakeet ja 5. Herra näkee, että ihmisten pahuus lisääntyy maan päällä ja teidän ajatuksensa ja pyrkimyksensä olivat kauttaaltaan pahat. Humanismihan on semmoinen tieteenala, joka uskoo ihmisen hyvyyteen. Ja kun tätä lukee, niin tässä murenee kaikki. Ihminen on lihaa, heikko ja katoavainen, pyrkimykset kauttaaltaan pahat. Et onhan tämä arvio meistä, se on raaka arvio sen tilan kenestä ihmissukusta. Ja vielä palaan tuohon Eeron selitykseen. Kuitenkin sitten tuossa jakeessa 4 sanotaan, että juuri näitä olivat muinaisajan kuuluisat sankarit. Ikään kuin nämä jättiläiset olisi ollut jotakin, mitä sitten ne olikaan. Ja sitten nämä tyttäret, että eikö nyt tavallisista ihmisistä sitten, miten niistä voi tulla tuommoisia sankareita? Että mitä tämä on, nämä kuuluisat sankarit? No me todellakaan emme tiedä. Meillä ei ole mitään historiallista vastausta. Mutta tästähän voi kehittää vaikka minkä näköistä tarinaa. Joo, mutta sen takia sitä ei kannata kehittää. Juuri näin. Juuri näin. Koska näistä on sepitetty taatusti monenlaisia tarinoita, mutta niiden suhteen pitää olla varovainen. Sen sijaan vielä 6. luvusta on pakko ainakin tuo jää 8 mainita, koska nyt täällä siis valitaan yksi henkilö, jonka nimi on Noa. Ja hän on seuraavien lukujen päähenkilö. Tämän meidän käännöksemme mukaan sanotaan, että mutta Noa oli Herralle mieluinen. Nyt täsmään vähän protestoin tätä käännöstä. Vanha käännös sanoo, että Noa sai armon. Siinä on hebrean sana hesed, joka on armo. Niin ei Noa ollut parempi kuin muut, mutta hänet valittiin. Uusi testamentti kyllä sanoi, että Noa uskoi, mutta se usko tuli sen valinnan jälkeen, eikä se ollut edellytys valinnalle. Ja näin ollen tässä on ihan oikea raamatullinen pelastusoppi jo tässä kohdassa, kun se ymmärretään oikein, että Jumala valitsi Noan ja sitten Noasta tuli uskovainen Noa. Tiesi, että Noa ottaa sen valinnan vastaan, osa sitä sen voinut olla ottamattakin. Siis mä ajattelen, että täytyyhän näiden ensimmäisten ihmisten jollakin tavalla tietää Jumalan tahto. Ihan Aadam on siitä kertonut, Eeva ja veljekset on tiennyt sen, että ensimmäiset ihmiset jotenkin ties myöskin sen, että Jumala ei halua, että me olemme pahoja toisillemme. Ja jotenkin Jumala näki Noassa, että hänellä on tämmöinen sydän, joka yhtyy Jumalan tahtoon. Mutta onko tämä sitten ollut makea valinta Noalle itselleen, kun lukee, mitä hänen elämässään alkaa tapahtua? Miten niin? Miksi ei olisi? Ei kun tarkoita vaan, että onhan se osaava järkyttävä niin kuin elämäntehtävä, mitä tämä mies joutui tekemään. Koska sehän on päivän selvää, että jos jotakin ihmistä pilkattiin ja pantiin halvalla, se oli Noa. Tämä arkin rakentaminen kesti vuosikymmeniä, siis todella pitkä aika. Ja mä oon aivan varma, että ihmiset tuli joka toinen päivä kysymään, että mitä sä teet, miksi? Tulee tuho. Minkä takia? Koska me olemme pahoja. Mistä sä sen tiedät? Koska Jumala on sanonut. Ja ei ole helppoa kertoa ihmisille, että me olemme pahoja. Meidät pitää tuomita. Jeesushan sanoi, että loput ajat on yhtenevät Noan päivien kanssa. Että ei nytkään ole helppo sanoa, että joku asia on syntiä. Tai mitä Jumala on sanassa sanonut. Toi on kyllä ihan hyvä selitys, mutta ei sanota, minkä sä selitit, niin sitten ei kerrota tässä, ei. Että se tapahtunut. Ei, sekin pitää olettaa. Mutta eikö uudesta testamentista sanota, että Noa oli vanhurskauden saarnaaja, jolloin se antaa meille ikään kuin tämän sen viestin, että ehkä hän siellä ehkä jotain hän sitten saarnasikin. Piti, mutta että me ei tosiaankaan kovin paljon tiedetä, mutta noin juuri voidaan olettaa, kun sä Riitta pohdit, että sen on täytynyt olla tämmöinen niin kuin ihmisten silmissä älyttömin mahdollinen projekti. Ja kuitenkin Jumalan käskemä ja Jumalan tie mennyt tähän. Ja kyllä tässä, niin kuin sä jo vähän vihjasit, niin voi hyvinkin pohtia tämän päivän tilannetta, niin kuin uskova ja epäuskoinen maailma. Se on joskus tämän kaltainen. Siis tämän arkin mittasuhtuushan sitä on verrattu tämmöiseen urheilukenttä, että se oli todella mahtava kooltaan ja kolmikerroksinen. Että mä kuvittelen, että myöskin mahdollisesti aikalaisia on ollut mukana rakennustöissä. Ja siinä on puhuttu, mitä Jumala on sanonut ja
on tavallaan ollut semmoinen jatkuva kutsu kääntymykseen se rakennusprojekti. Koska Jeesuksesta sanotaan, että hän meni vankeudessa oleville hengille puhumaan niille, jotka eivät Nooan aikana uskoneet. Eli kyllä tämä Jumala, näin mä ajattelen, Jumala kutsui näitä ihmisiä vuosikymmenestä toiseen ennen kuin tuli tämä päivä. Kyllä meidän varmaan on todellakin noin ajateltava. Että kun nyt sitten tämä jatkossa tämä kertomus kertoo, että sinne meni sitten jo Nooan suku ja eläimet. Mutta kyllä meidän niin kuin noin, mun mielestä tämän kertomuksen intentioon sopii se, että sinne olisi saanut kuka tahansa tulla. Periaatteessa se oli, ovi oli kaikille auki siihen asti, kunnes Jumala sen sulki. Mutta jostain syystä vain pieni porukka meni. Siis onhan se Nooakin varmaan tuossa rakentamisvaiheessa ajatellut, että mä oon hullu mies. Uskoks me todella tähän ja aina uudelleen palattava siihen, että mitä Jumala sanoi. Ja sitten mä ajattelin, että nämä hirveän tarkat rakennusohjeetkin auttoi sitten myöhemmin, kun arkki alkoi kellua. Ja sehän oli varmaan järkyttävää se aika arkissa. Että mä oon tehnyt tämän just niin kuin Jumala käski. Ihan tämä sypressit ja pikeet ja kaikki on tässä mukana. Antoi semmoisen uskonvarmuuden siellä sisällä. Mitä Aino miettii? Tässä tulee niin paljon kysymyksiä. Että vaan Noa, hänen vaimo, pojat ja poikien vaimot. Sitten sinne tulee nämä eläimet, miten Jumala sinne johtaakin. Sitten he ottaa sinne vähän evästä mukaan, lähdetään pikkuretkelle. Sinun tulee ottaa mukaan arkkiin kaikenlaista syötävää niin, että sinulle ja kaikilla muilla on mitä syödä. Eli siis tässä on niin kuin huolenpito takana. Mutta että siis onhan tämä nyt niin merkillistä, että kenestäkään muista ihmisistä ei puhuta mitään. Joo. Mun mielestä meidän täytyy ehkä pikkusen varoa menemästä nyt semmoisia yksityiskohtia, että miten ne eläimet sinne pääsi ja montako eläimet, mistä ne sai safkaa riittävästi ja kaikkea tällaista. Nämä on kaikki nyt ihan arvailuja. Mutta se on se, niin kuin se pääviesti, että Jumala on järkännyt näin, Jumala on kutsunut, Jumalan kutsu täytyy olla kaikille avoin. Mutta suuri osa ei tällä kertaa ota sitä vastaan. Se on vähän niin kuin, että tie on kaita ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Että jollain tavalla se on niin kuin piskuinen lauma se Jumalan kansa aina ollut. Niin tämä niin kuin symbolisoi ikään kuin sitä tosiasiaa. Ja meille ei niin kuin kerrota, miksi siellä ei ollut oman suvun ulkopuolella sattumalta yhtään, joka otti vastaan. Niin sä et varmaan tähänkään halua vastata, mutta mä viittaan tuohon Riitan juttuun, kun sä sanoit, että Jeesus saarnasi niille vankeudessa oleville hengille, jotka ei silloin. Niin voiko nyt ajatella näin, että tässä on tämmöinen poikkeus ikään kuin, että tässä tapauksessa kuolleille Jeesus saarnasi ja julisti evankeliumia siellä. Voi ajatella, mutta ei kannata. koska sekin jää vähän arvotuksesta tämän Jeesuksen saarna operaatio. Niin, että sitähän on ajateltu kyllä, että se Jeesuksen tuonelassa käyntiin liittyisi siis jonkinlainen mahdollisuus häntä ennen eläineiden pelastukseen. Mutta emme tiedä. Se jää hyvin arvotukseksi, että mikä. On tämä siis suuremmoista, siihen sä aina viittaat, että Jumala huolehti, että tekellä on nälkä, koska tulee pitkä aika olla ilman ravintoa. Että tämä siis niin viimeiseen asti mietitty pelastus myöskin Noan perheen osalta. Ja toisaalta se kertoo siitäkin, että Noa ja se perhe menee tonne, että yhden ihmisen uskon kuuliaisuus, miten se siunaa koko perhettä. Joo. Niin kuin tuossa jakeessa 22 mua kiinnittää huomiota se, että Noa teki kaiken niin kuin Jumala oli häntä käskenyt. Siis Noahan ei aloittanut tätä tämmöistä älyllistä. Siis kyllä mä jotenkin ajattelen sitä, että usko voi hakea ymmärrystä ja me voidaan esittää tyhmiä teologisia kysymyksiä, mutta Noa ei ala nyt selittämään ja kyselemään, että no eihän täällä ole koskaan täällä maan päällä satanut, että mitä tämä tämmöinen on ja en mä nyt rupea mitään rakentaa. Vaan siis Noa teki kaikki niin kuin Jumala oli häntä käskenyt. Eli tässä tulee tavallaan joku se tiedon ja uskon. Joo, se on fiksumpi kuin minä, joka koko ajan teen näitä älyllisiä kysymyksiä. Se on totta, että se aina toistuu tietyn väliajon. Herra teki juuri niin kuin Noa teki niin kuin Herra oli häntä käskenyt. Kyllä, ja niin kuin Mooseksen kohdan myöhemmin, että juuri niin kuin. Tämä on tärkeä pointti. Hei, mennään tauon jälkeen siihen, että mikä niin kuin tämän vedenpaisumuskertomuksen sanoma oikeastaan on meille. Joo. Tämä on Radioraamattupiiri. Ohjelman tarjoaa Suomen Raamattuopisto. www.radioraamattupiiri.com
raamattupiiri.fi. Ja nyt jatkamme keskustelua ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta 7 ja 8. Keskustelemassa ovat Riitta Lemmetyinen ja Eero Junkkaala. Minä olen Aino Viitonen. Luen luvun 7 jakeen 1. Herra sanoi Noalle, mene perheenesi arkkiin, sillä minä olen havainnut sinut ainoaksi vanhurskaaksi tämän sukupolven joukossa. Tässä koko tarinassa herää valtava määrä kysymyksiä Noasta, Noan perheestä, arkista, vedenpaisumuksesta, joka tulee. Mitä meidän pitäisi ajatella niin kuin historiallisesti tästä kaikesta? Joo, toi on tietenkin kysymys, joka nykyaikaiselle ihmiselle jossain vaiheessa ilman muuta herää. Ja mä sanoisin siihen lyhyesti nyt vaan niin, että geologiasta me ei löydetä jälkiä vedenpaisumuksesta, joka olisi ollut maailmanlaaja. Me löydetään jälkiä suurista paikallisista tulvista, joka siis tämä periaatteessa olisi voinut olla, ja esimerkiksi Leonard Woolin-niminen arkeologi, kun se Lähi-idästä löysi valtavan tulvan kaksoisvirtaan maasta, että nyt hän löysi vedenpaisumuksen. Voi olla. Mutta että meille jää niin kuin historiallisesti avoimeksi tämä tapahtumasarja. Sitten meillä on olemassa Gilgamesepos ja muitakin tällaisia vastaavia kertomuksia. Se Gilgamesepos on mutta hämmentävän samankaltainen. Siellä on jopa lähdetään kyyhkynen laivasta kattoon, onko kuivaa maata. Kaikki yksityiskohdat on hyvin lähellä. Et niillä on jokin sama juuri näillä kertomuksilla. Mutta minusta meidän on pakko jättää tämä sillä tavalla avoimeksi, että tämä on Jumalan kirjassa äärettömän tärkeä kertomus ja me pitäydymme siihen, vaikka sen historiallinen faktisiteetti jää meiltä niin kuin salaan. Me emme pysty sitä jäljittämään historian keinoin. Ja esimerkiksi Noan arkkia ei ole löydetty toisenlaisista kertomuksista tai väitteistä huolimatta. Mutta tämä, minkä sä luit, 7:1 on jo aivan hurja, että ainoa vanhurska, siis kai ne nyt ne sukulaisetkin oli, jotka pääsi sinne, mutta tässä on vaan niin kuin sanoma, että sä oot vanhurska, sä oot arkissa, jos sä et ole, niin sä et ole arkissa. Tämä on tämän yksi kova sanoma, että tämän päivän lukijalle pitäisi tämä sanoa, että oot sä arkissa vai et? Mm. Se on varmaan se, mihin tämä kertomus pysäyttää, koska se arkki, se varjelinen sisällä olevat varmasta tuhosta. Ja sitten toisaalta, just niin kuin Eero sanoi, että joka oli sisällä, se pelastui. Ja samahan Uusi testamentti opettaa suhteessa sovitukseen ja pelastukseen. Paavalihan sanoi, että ei ole mitään kadotustuomioita niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Siinä on se arkki. Olet sä hänessä, sä parjellut varmalta tuholta ja kuolemalta. Jos et ole, käy toisin. Joo, ja silloin on hyvä muistaa, että me ollaan vielä tuossa ainoaksi vanhurskaaksi, että tämä ei tarkoita, että se olisi niin kuin moitteeton ja paras ihminen maailmassa, vaan se on se, joka turvaa Jumalaan. Ja siinä Jeesuksessa, Kristuksessa, Uuden testamentin, niin se tarkoittaa, että sä oot läpikotaisin syntinen, mutta sä oot puettu Jeesuksen vanhurskauteen, niin sä oot pelastettu ja sä oot tässä arkissa, joka vie sut taivaaseen. Ja siellä arkissa on vain syntisiä ihmisiä. No jos teidän pitäisi nyt kiteyttää siis vedenpaisumuksen merkitys Raamatussa, niin mikä se on? No, Eero voi jatkaa, mutta ajattelen, että siis pala puuta varjeli ihmiset varmalta tuholta ja pala ristin puuta tekee sen saman, varjelee meitä iankaikkiselta tuomiolta. Pietari siitä kirjoittaa kirjeessään ja avaa sitä vielä paremmin. Haluatko Eero siterata? Pietarin kirjeessä 2 kohdassa käsitellään tätä kertomusta. Ja sitä käsitellään 2 eri tavalla. Se on minusta kiinnostavaa. Et sen toinen on tämä toisen Pietarin kirjan 3 luvussa, jossa sanotaan, että vedellä ja sanalla sen ajan maailma myös hävitettiin vedenpaisumuksessa. Ja sen saman sanan varassa ovat nykyiset taivaat ja nykyinen maa, tulen tuhoa odottamassa, niitä säilytetään sitä päivää varten, johon tuomio tulee ja jumalattomat tuhotaan. Eli vedenpaisumus on ennakkokuva viimeisestä tuomiosta. Ja me eletään nyt vedenpaisumuksen ja viimeisen tuomion välistä aikaa. Ja nyt tässä välissä arkinovi on auki. Kutsutaan Jeesuksen luokse. Ja toi Mooseksen kirjassa sanottiin luku 7 ja 16, Jumala sulki oven Noan jälkeen.
joka tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä ovet on auki, mutta eräänä päivänä Jumala sulkee. Ja sen jälkeen kukaan ei enää pääse sisälle, mutta nyt pääsee. Ja siksi nyt kun me pidetään tätä raamattupiiriä täällä, niin me sanotaan, että tervetuloa Jeesuksen luokse. Jumalan arkkiin pääsee vielä. Mutta kun ovi suljetaan, se on viimeinen tuomio. Ja silloin laitetaan piste. Jumala lupasi, että tämä maailma ei hävitetä vedellä uudestaan, mutta tulella hävitetään. Ja se on se viimeinen. Tämä on niin kuin Pietarin kirjeen toinen kuva tästä, mutta toinen on sitten se, mitä me ollaan tässä jo puhuttu, joka on oikeastaan ensimmäisen Pietarin kirjeen 3. luvussa, jossa puhutaan, että ihmiset Noan päivinä, tai Jumala odotti kärsivällisesti, ja tuon esikuvan mukaisesti teidät pelastaa nyt kaste, ei siksi, että sinä luovutte saastaisesta elämästä, vaan koska Jumala teki kanssanne liiton. Sen perustuksena on Jeesuksen ylösnousemus, eli siis vanha käännös sanoo, että kaste pelastaa, mutta oikeampaa sanoo, että arkki pelastaa, mutta vesi kannattelee arkkia. Ja siinä on siis kaste ja usko. Siihen tarvitaan vesi, joka on kaste, ja sitten sanotaan näin, että tarvitaan arkki, joka on usko, jos tätä kuvaa tällä käytetään. Ja näin ollen tämä vedenpaisumuksen kertomus on vahva viesti siitä, että Jumala on tämän pelastuksen meille järjestänyt, ja siihen kuuluu myös vettä kasteen. Toi oli tosi tärkeä, mitä sä opetat tuossa. Jos vielä palaisi tuohon arkkiin, niin siis ajallisestihan siinä meni vuosi, kun siellä arkissa kellottiin, että onhan sekin ollut monenlaista aikaa, varmaan kriisiaikaakin. Mutta sittenhän tämä 8. luku alkaa näin, että Jumala ei unohtanut Noaa. Se ei varmaan tarkoita sitä, että nyt tuli Noakin mieleen, oli paljon muuta tässä mielessä Jumalalla, vaan kuvaa varmaan just sitä, että nyt on tullut päivä ja aika, jolloin Jumala toimii ja arkki on tehnyt tehtävänsä. Tähän on mielenkiintoista sitten, miten Noa hahmottaa, että missä nyt mennään. Tämä tämmöinen lintutieteilijä Noa, joka laittaa korpin lentämään, skorppia käytetään Arabiassa profeettana. Sen huudoista ja sen lennosta päätellään tulevaa säätä, että se on jännä. Ja Englannissa taas sitten äidit uhkaa tottelemattomia lapsia, että korppi tulee ja vie. Jaa vai? Joo, mutta se mikä mä puhuttelin, kun kertomus etenee kohti loppua tässä, että me puhuttiin siitä Noan kuuliaisuudesta, niin yhä vielä hän on kuuliainen, koska nyt kun se kyyhkynen ei tule enää takaisin toisella kertaa, niin mä olisin ollut kärsimätön, vetänyt luukut auki, että se on nyt, mä lähden täältä, mä en kestä päivääkään täällä enää. Mutta tämä mies odottaa, että kun kerran Jumala sulki oven, hän on ainoa, joka saa sen avata. Mä odotan vielä, vaikka mä tiedän, että nyt on paljon parempi hetki. Ja toi on musta puhuttelevaa, että ei vain sulkemisesta, vaan odottamisesta, avaamisesta vastasi Jumala. Jakeessa 15. Silloin Jumala sanoi Noalle, lähde ulos arkista. Eli hän odotti sitä Jumalan kehotusta. Mutta onhan tämä ihan uusi maailma siis kerta kaikkiaan. Kaikki on tavallaan toisin. Että. Ja mitä Noa sitten teki? Jakeesta 20, jakeeseen 22. Sitten Noa rakensi alttarin Herralle, otti kaikkia uhrikelpoisia karjaeläimiä ja uhrikelpoisia lintuja ja uhrasi ne polttouhrina alttarilla. Ja kun Herra tunsi uhrisavun tuoksun, hän sanoi mielessään, minä en enää koskaan kiroa maata ihmisen tähden, vaikka ihmisen ajatukset ja teot ovat pahat nuoruudesta saakka. Enää en hävitä kaikkea elävää niin kuin tein. Niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvy eikä korjuu, ei vilu eikä helle, ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Tämä on äärettään puhuttelevaa, koska nyt se ihmisen pahuus on se syy, miksi Jumala ei tuhoa. Kunnes tulee sitten niin kauan, kun maa pysyy kerran, se aika loppuu. Mutta mä ajattelen, että kun jatketaan näitä Raamatun kertomuksia, niin siinähän tämä pahuus toistuu lukuluvulta. Ja tuskin kukaan maailman hallitsija kestäisi niin paljon pahuutta, kuin mitä Jumala saa ihmisiltä kokea. Se on aivan määrätön se määrä, ja hän on silti kärsivällinen ja ei pane niin kuin loppua, että nyt mä en jaksa enää, että Noa, kiitos sulle ja nyt tämä on piste. Joo, mä mietin tuossa jakeessa 20,
rakensi alttarin Herralle. Tämä on siis ilmeisesti ensimmäinen alttarin rakentaminen, mikä on kerrottu. Kuitenkin täällä Aabel oli ja nämä oli jo uhranneet. Ehkä ne oli rakentanut jotain nekin. Ja sitten tämä uhrikelpoisia eläimiä, että mistä Noa tiesi, mikä on kelpoinen ja mikä ei. Että tämähän on varsinaisesti opetettu Mooseksen kirjoissa vasta myöhemmin. Tämä erilaiset eläimet sopii uhrattavaksi ja toiset ei. Mä en tiedä, mitä tämä tarkoittaa, mutta ikään kuin olisi jonkinlainen ennakkotieto, että jotkut eläimet ovat uhrieläimeksi sopivia. Sitten myöhemmin Jumala antaa niin kuin uhrista. Eihän meille uhraamisestakaan opetettu varsinaisesti tähän asti. Se on vaan niin kuin sisään rakennettu tietoisuus, tämä uhraaminen. Ja sitten myöhemmin se opetetaan. Et se näyttää, jotenkin tämä Jumalan ilmoitus ikään kuin kehittyy eteenpäin. Onhan tuo jae 22, minkä aina tässä luki, niin jälleen kerran tulee se ihmisestä huolta pitävä Jumala. Sehän on tuon jakeen yksi sellainen väkevä viesti. Että hän pitää huolta, että pelloilla sato kasvaa ja me saadaan syksyllä kylvää. Eihän se ilman Jumalaa olisi mahdollista, niin. Ei yhtenäkään vuonna. Ja tulee mieleen Jeesuksen sana, että hän antaa aurinkonsa paistaa niin pahoille kuin hyville, niin vanhurskaille kuin väärille. Että onneksi sama aurinko paistaa kaikille, että kun itsensä huomaa seksi niin kuin pahojen joukkoon, niin silti saa mennä aurinkoiseen päivään Jumalan armosta. Mutta eihän se Noa tiennyt arkissa, että onko siellä nyt auringonpaistetta ja mikäs lämpötila täällä on ja onko nyt yö vai päivä? Niin, mistä sä tiedät, ettei se tiennyt? No kun se ikkunalukku oli niin olematon, minkä se sai sinne laittaa. Okei. Ja joskus ihmisen niin kuin jalkojen altakin maa lähtee ja tulee ihan semmoinen olo, että apua. Jumala on sielläkin antava sen perusta, jolle jalkansa sitten asettaa. Radioraamattupiiri. Kiitos ystävät jälleen mukana olosta. Rukoiletko riittää? Herra Jeesus Kristus, me kiitämme siitä, että sinä olet tullut pelastukseksi, arkiksi, meidän syntisten ihmisten turvaksi. Kiitämme siitä, että ei tarvitse muuta kuin mennä arkkiin, vaikka olisi kuin huono ja riittämätön ja syntinen ja vaikka murhankin tehnyt, niin arkkiin saa tulla. Siellä pelastutaan ja rukoilemme, että kuulijoiden joukossa ei olisi ketään, joka sanoisi, että me semmoista tarvitsee. Pärjään omillani. Herra, me kiitämme siitä, että tämä pelastus on täydellinen. Ja kerran me saamme taivaassa kaikki kiittää ja ylistää sinua siitä. Aamen. Radioraamattupiiri. www.radioraamattupiiri.fi